tervetuloa seuraamaan koostetta maailman suurimmasta viestisuunnistustapahtumasta Jukolan viestistä. Yli 1100 joukkuetta oli valmiina lähtöön eilisiltana kello 22.25. Ja tässä ollaan valmiina lähtöön. Kilpailijat ovat ottaneet kartoista kiinni, ne ovat pingoitettu tuollaiseen naruun tuohon lähtöpaikan yläpuolelle ja kohta tulee varmasti ja sarja tulta. Ja näin lähti 1130 joukkuetta 7 osuuksiseen kilpaan 75 kilometriä edessä ja voittaja odotetaan maaliin huomenna aamulla noin kello 7. Ensimmäisen osuuden loppupuolella pimeys laskeutui Jukolan maastoon. Toisen ja kolmannen osuuden aikana yö oli pimeimmillään. Suunnitelmien mukaan ei siinä ole mitään. Tieluku on 31 tässä vaiheessa. Elikkä tuota, nyt tämän osuuden jälkeen sitten ollaan toivottavasti vähän parempi. Oletteko tiukille? No kyllä, tälleen huonolla kun laittaa tiukille. Ei ole paljon harjoitellut enää. Mitä ruokaa näyttää olevan? Aivan kauheammasta, ei tollaista maasta ole olemassa. Joo. Käytkö käsitä sitä? Kävin monta kertaa. Nelinkonti. Nousut, niin sanoisin se kävely nousu, että meinas kuolla vaikka käveli. Toi viimeinen vielä saatana pani. Luulin, että nyt se on ohi. Ei onnea vaan, että sulla on vielä osuus jäädä. Ei näin näin kanssa. Näissä on toi lukuosa. Lukuosa alhaalla, mutta tota noin. Lukuosa ei ollenkaan vielä katsota. Vaan sun vuotta se on nuorempi vaan katsota. No tämmösiä nyt haittaa tuo pimeällä. Ei se kerta kaikkiaan, niin Rami on suurissa vaikeuksissa. Sillä on vielä paljon huonommat silmät kuin meitä toisilla. Ja niin, minä käyn millään. Monesti on sillä, että se on sen pian kyllä. Kuulee manaukset, kun se tulee teltalle. Niin sinä. Haluan pois, hei. Annetaan. Jukolan tummasadettakin hieman enteilytyö on valjennut. Kello on 04.40 aamulla ja hetken kuluttua kärkijoukkueella on takanaan 5 osuutta ja hieman yli 50 kilometriä. Ja sieltä tulee kärki, se on Rajamäen Rykmentti, viidentenä viestinviejänä Heikki Peltola, joka pääsi yli 4 minuutin etumatkalla tälle osuudelle. Ruotsalaisjoukkueet ovat ottaneet häntä jonkin verran kiinni, mutta Peltola tulee kuitenkin selvässä johtoasemassa tänne vaihtoon. Ja kuudennelle osuudelle Rajamäeltä lähtee Kai Roine, Pohjoismaiden mestari, pikamatkalta 2 vuoden takaa. Ja ankkurina on sitten Reijo Mattinen. Ja siinä tulee tämä lahtelainen majuri, joka edustaa tätä nykyään Rajamäen Rykmenttiä, yhtä suosikkiseuraa. Rajamäki hän on ollut 2 kertaa hyvin lähellä voittoa. Vehkalahdella voitto jäi viimeisien rastien välillä varaan, niin kuin vuosi sitten myöskin Pyhäluostolla. Ja pojilla on näytön henki tietysti kovaa. Ja sieltä tulee seuraava joukkue, se on ruotsalaisseura UK Kolmorden. On vajaan minuutin jäljessä ja viestiä vei Jonas Nesman. Ja tällä joukkueella on kova ankkuri, se on Pär E. Kyllä, Ruotsin maajoukkueen vakiinnolla kalustoa. Ja vielä viimeiset 50 metriä. Ja Jonas Nesman ja seuraavalle osuudelle lähtee niin Sulson ja ankkurina siis Pär E. Yön pimeimmät hetket olivat paljolti ruotsalaisjoukkueiden juhlaa, kunnes sitten neljännellä osuudella Rajamäen Mikko Vehmas tempaisi yli 4 minuutin johtoaseman ennen Tampereen Pyrintöä ja Jari Kymäläistä. 10 joukkueen joukko mahtui edellisessä, siis neljännessä vaihdossa myös Angeliemi, joka oli juuri 10. jo lähes 8 minuuttia kärjestä.
Rajamäen sijoitukset eri vaihdoissa ovat olleet Marko Väisänen ensimmäisellä osuudella 26. Petri Harjamäki toisen osuuden jälkeen 7. Jouni Mähönen 7. Harjamäki anteeksi toisena, Jouni Mähönen 7. Ja Mikko Vehmas tuli sitten kärjessä niin kuin Heikki Peltola. Heikki Peltola, saat ilmeisesti tehdä melko rauhassa työtä tuolla metsässä. No pikkasen oli edellisuuden suunnistaja, mutta ei haitannut. Et nähnyt ketään oman osuuden miehiä? Ei, koska mä tiesin, että etumatka oli niin pitkä ja lähes puhtaasti juoksin, niin tiesin, että ei juoksi. Ei. Ihmettelen kyllä, että hyvin saisi kolmorin kiinni, kun noin paljon saa kiinni, mutta eka hajontakin teki jotain. Millä taktiikalla lähdit matkaan? Tiesit, että olet selvässä johtoasemassa? No varmaan päälle ja siitä pidän huolen, että muna ainakaan homma. Teillä on kovat kaverit viimeisillä osuuksilla, Kai Roinen ja Reka Mattinen sitten ankkurina. Luotatko omiin miehiin? No ei muutakaan voi, että kyllä meillä on niin monta kertaa ollut vähän huonoa tuuriakin tai mitä lienee, niin kyllä se aurinko tänä vuonna paistaa. Toivotaan. Kiitos. Viidennessä vaihdossa Rajamäki johti siis 38 sekunnilla ennen UK Kolmordenia, jonka Jonas Nesman kuitenkin juoksi tämän osuuden yli 5 minuuttia nopeammin kuin Rajamäen Heikki Peltola. Mutta hajonnalla varmasti oli vaikutuksensa loppuaikoihin. Suomalaisjoukkueita kuudentena Oulun Tarmo, Jukka Tienhaara vei viestiä. Ja kymmenentenä Angelniemi Jari Laitamäki. Kalevan Rasti oli 13, Espoon suunta 15, Tampereen Pyrintö putosi 16, noin 11 minuuttia kärjestä. Ikallisten nouseva voima 18, Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue 19 ja 20 Helsingin suunnistajien ykkösjoukkue. Kuudennen osuuden reitillä on pituutta 10,3 kilometristä 10,4 kilometriin. Rasteja on 19 ja kokonaisnousua 450 metriä. Ja me siirrymme tuonne 14 rastin tuntumaan 8,5 kilometrin kohdalle, kun sinne tulee ensimmäinen joukkue. Ja siinä joukkue Rajamäen rykmentti ja viestiä vie Kai Roinen. 2 vuoden takainen pohjoismainen mestari pikamatkalla ja suuntaa sitten tuota mäkeä ylös kohti seuraavaa rastia 8,8 kilometrin kohdalle. Ja järjestäjien väliaikarastilta meillä on tieto, että Roineella olisi noin 3 minuutin etumatka ruotsalaisseura UK Kolmordenin, joka kyllä oli jo tuolla välillä Roineen edellä. Kyllä, kai se on saanut hyvin juonesta kiinni. Mutta hajonnat ilmeisesti vaikuttavat. Ja siinä Kai Roine tulee. Ja aika hyvin hän häipyy tuonne. Ja nyt tulimme toisesta kuvakulmasta ja seuraamme hänen nousuaan. Seuraava rasti, Liisa, on... Se on aivan tuossa, kun hän on pellolta päässyt metsän puolelle, niin siellä ei ole kuin muutama kymmentä metriä, kun hän on rastilla. Siellä jyrkänteen päällä on... Mutta jyrkkä nousu. Siinä on jyrkkä, joo. Siinä on noin 20 metriä rastiin. Tämän Jukolan viestin järjestäjinä hän on 2 kokenutta. Jukolan viestin veteraani seuraa Keravan urheilijat ja Sippo Varjarna. Kerava oli 60 ja 7 lukujen taitteessa 9 vuonna peräjälkeen 13 parhaan joukossa. Parhaan saavutuksensa keravalaiset saivat vuonna 1973 Hämeenlinnassa. Sipoon susien menestysvuodet osuivat 50-luvun alkuun ja 60-luvulle. Paras sijoitus heillä kakkostila 1964 Joutsenon Vesikkolassa. Ja tässä sitten tuo seuraava rasti. Siinä kivirasti näkyykin. Ja ensimmäisenä sinne odotetaan siis Rajamäen rykmentin Kai Roinetta. Jaa. Todella käyrät ovat lähellä toisiaan, joka tarkoittaa sitä, että mäki on erittäin jyrkkä. Mutta ei ilmeisesti kovin liukas ole. Ei, siellä oli todella hyvä juosta. Ja vielä ei satanutkaan, vaikka välillä hieman hukkasi. Ja tästä on vajaat 2 kilometriä sitten vaihtopaikalle. Näemme kuitenkin
kilpailijan ennen tätä vaihtoa ainakin kahdella, jopa kolmella rastilla ennen kuin he tulevat tänne maalialueelle. Ja tuolla edellisellä rastilla ei näy vielä noin 300 metriä aikaisemmin. Sinne ei ole tullut muita joukkueita kuin puoli minuuttia on kulunut siitä, kun Rajamäki leimasi tällä 15 rastilla. Ja nyt mennään 14 rastille. Ja tuosta meni sellaiset pari minuuttia ainakin kiivetä tuota mäkeä ylös tuonne kiven juurelle. Kyllä. Ja luonto elää. Ja seuraava joukkue on numero 33. Se on UK Kolmoorden Nils Uus. Ja hän kuuluu Ruotsin P-valmennusryhmään, että kova kaveri hän. Ja on noin 3 minuuttia, kun hän sitten saapuu tuolle seuraavalle rastille jäljessä Kai Roinen. Eli välimatka on suunnilleen samanlaisena kuin edellisessä väliaikapisteessä. Taitaa matka painaa hieman jaloissa. Aika raskalta näyttää, vaikka ylämäki tässä vaiheessa ei ole vielä kovin jyrkkä. Tässä on aluskasvillisuutta aika paljon. Miten siellä metsäisissä notkelissa ja oliko siellä jo aluskasvillisuutta? Ei ollut lainkaan tai erittäin vähän niin, että se ei haitannut juoksua. Että ainoastaan tällaisilla niittyalueilla sitä jonkun verran enemmän oli. Mutta syksyn kilpailussa täällä Sipomaassa todella vaikea kulkussa silloin, kun tuo heinä kasvaa. Niin. Kyllä, heinikko on korkea, se haittaa sekä näkyvyyttäkin jossain tilanteessa, että varsinkin sitten juoksua helposuutta. Ja seuraavina sitten odottelemme norjalaisjoukkuetta NTHI:tä ja Angeliemen ankkuri ja Juri Jemaldino on järjestäjän väliaikatietojen mukaan noussut neljänneksi sitten Ronneby, UK Hammaren, UK Tyyr ja Oulun Tarmo olisi tämän näiden tietojen mukaan 8. Kalevan rasti 9. ja Helsingin suunnistajien kakkosjoukkue Matti Karvosen loistavan juoksun ansiosta olisi noussut 10. Mutta nämä tiedot ovat noin 2 kilometriä ennen tätä rastikissa. Ja sieltä ilmestyy kuvaan NTHin joukkue. Ja viestinviejänä Karl-Henrik Björsen. Norjalaisia maajoukkuemiehiä hänkin. Kyllä. Ei aivan huippu. Väreissä. Ja siinä ruotsalainen saapuu, lähestyy rastia. Jaha. Ja puhallus on kova. 3:15 jäljessä Rajamäki. Eli ero on pysynyt kutakuinkin samana. Ja sitten sieltä Nelonen ja NTHI Karl-Henrik Björs. Huippujen lisäksi täällä Jukolassa on mukana 100 määrin joukkueita, jotka eivät tavoittele niinkään palkintotiloja. Niille on tärkeää, että Jukolan ympäri kiertäminen. Kaukaisimmat vieraat ovat Uudesta-Seelannista ja Japanista saakka. Kilpailua onkin seurannut täällä maalipaikalla Helsinkiin akkreditoitujen diplomaattien suuri joukko, lähes 100-päinen joukko. Kansainvälisyydestä kertonee myös se, että viestin suojelijaksi on Brysselistä saakka kutsuttu Suomen EU-suurlähettiläs Antti Satuli. Muitakin yhteiskunnan vaikutushenkilöitä täällä on kilpailijoina, kansanedustajia, Hannu Kemppainen, Jouni Särkijärvi ja Ossi Korteniemi viettää ainakin eduskunnan urheilukerhon joukkuessa viestiä. Ja Kyrösrastin väreissä esiintyy Kelan pääjohtaja, entinen ministeri Pekka Tuomisto ja Liedon Parman kolmosjoukkueen ykkösmiehenä aloittajana oli Uuden Superpankin hallituksen puheenjohtaja ja Huutamäen toimitusjohtaja Timo Peltola. Jukolan viestin 3-kertainen voittaja muuten 70-luvun alkupuolelta. Nyt Peltola oli ykkösosuudella 491. noin 18 minuuttia kärjestä. Hyvä saavutus kuitenkin. Kyllä. Ja mielenkiintoisia seuranimiä löytyy esimerkiksi Äänekosken sarjakuvaseura,
joka on peräti kahdella joukkueella. Ja kun Aleksis Kiven perinteitä vaalitaan, niin mukana on tietysti myös veljessarjoja, ainakin kaksi kokonaista 7 veljeksen sarjaa, Tammelan veljekset Laukaasta ja Hanhelat Pohjois-Pohjanmaalta. Molemmat joukkueita, jotka ovat useina vuosina olleet täällä mukana. Mukava väriläiske tähän kilpailuun. Ja hetken kuluttua sitten siirrymme jo 9,8 kilometrin kohdalle, josta matkaa tänne maaliin on noin 600 metriä. Ja Rajamäen rykmentillä tuntuu olevan edelleen vauhti päällä, viesti vienä siis Kai Roin. Ja tämä rasti on täältä maalialueelta tuon korkean mäen päällä. Sellainen notkelma, pieni notkelma siellä. Tässä näin. Rasti. Ja sieltä odottelemme Kai Roin. Kyllä, aivan suoraan kohti rastia. Kameraa kohti tulee siinä Kai Roin. Vilkuilee kuitenkin ympärilleen. Siellä on monta rastia aivan 50 metrin säteellä. Hyvin määrätietoisesti etenee. Ja siitä löytyy rasti. Aivan suoraan. Minkälainen on suunnistajan tunne siinä päässä? Vähän näkee tuon rastin. No siinä ei kauhean paljon tunteilla, kun pitää keskittyä eteenpäin, mutta kyllähän se aina mukavalta siellä sisällä tuntuu. Silloin varsinkin, kun on ollut hieman epävarma tuohon rastille tunnissa. Nimenomaan. Mutta tuota epävarmuuttahan ei saisi koskaan. Ei, ainakaan viestissä. Tietysti ei henkilökohtaisessakaan kilpailussa, mutta viestissä, kun aina koko joukkueen suorituksesta kysymys, niin se antaa semmoista ylimääräistä tarkkuutta siihen. Kuinka paljon Liisa Veijalainen suunnistus on muuttunut siitä, kun sinä 1976 voitit maailmanmestaruuden? No eihän siinä ehkä jonkun verran on tullut vauhdikkaammaksi, mutta hyvin monenlaisia ratoja on edelleenkin, että ei siinä hirveän suuria muutoksia ole tapahtunut. Onko suunnistajien taito kehittynyt, onko heidän kuntonsa kasvanut? Ehkä fyysisen harjoittelun määrä on lisääntynyt. Ja tässä sitten ollaan viimeisellä rastilla, ja siellä on Rajamäen rykmentin Kai Roinen, jolla vauhti on päällä, ja siinä edellisten osuuksien viestiviehet ovat kyllä jäämässä jalkoihin, kun Kaitsu porhaltaa tuota rinnettä alas ja tänne maalialueelle. Vielä 300 metriä tuota hevosen kenkää, ja sitten Rajamäen rykmentti on viimeisessä vaihdossa. Reijo Mattiselle kyllä toivoisi nyt täysosuman. Kaksi kertaa voitto on lipsunut niin läheltä. On ollut tosi hilkulla ja uskon, että Reka on keskittynyt tähän todella huolellisesti. Kai Roine on tehnyt hienon juoksu, vaikka hänellä on ollut alkukaudesta vaikeuksia. Vauhtia riittää kyllä. Ja vielä viimeiset 50 metriä. Ja Kaitsulla on varaa hymyilläkin. Sitten hän luovuttaa tässä kilpailukarttansa. Kiertää tuon lenkin toinen hevosen kenkä. Ja hetken kuluttua sitten tuolle kartanjakopaikalle, josta hän ottaa 7 sinne osuuden kartan. Ja luovuttaa sen sitten tuolla parin sadan metrin päässä ankkurimiehelle, eli ja rajamäkeläisiä kannustajia täällä on. Kyllä riittää. Rajamäkihän on ollut tämän kilpailun voittajasuosikki, ehdoton voittajasuosikki Norjan NTH:n ohella. Ja Turun suunnistajat on ollut siinä myös kovana nimenä. Ja ruotsalainen Haakkaruspoikkarna, jolla on 4 maajoukkueen miestä näillä viimeisillä osuuksilla. Hän voitti tämän vuoden tiimojärjestin Ruotsissa. Ja siitä lähti sitten Reijo Mattinen omalle lenkilleen. Ankkuriosuus on 14 kilometriä, 25 rastia ja nousua 600 metriä. Ja tässä tulossa tuonne
toiseksi viimeiselle rastille on tulossa numero 33. Ja sehän oli UK3-Horden ja heillä Nils Olsson. Ja tällä seuralla ankkurina on Pär E, joka on junioreiden Pohjoismaiden mestari vuodelta 1988 sekä henkilökohtaisessa kilpailussa että Viestissä. Ja maailmankapissakin hänellä on hyviä sijoituksia. Kyllä. Ja tässä sitten ollaan jälleen viimeisellä rastilla 10 kilometrin kohdalla, josta sitten on 300 metriä tänne maaliin. Siinä tulee muiden osuuksien kilpailijoita. Tällä rastilla käyvät kaikki kilpailijat osuudesta 1-6. Ankkuriosuudella on sitten oma viimeinen rastinsa. Ja sieltä sitten Kolmoordenin kaveri ottaa viimeisen leimansa. Pärek on 27-vuotias suunnistaja. Aikaisemmin kilpaillut Nyköpingin väreissä. Oli 2 vuotta sitten maailmanmestaruusrasteilla 12 pikamatkalla. Ja sitten tuonne toiseksi viimeiselle rastille sinne kiersi tämän kilpailun kolmas joukkue tässä vaiheessa, eli NTHI:n Carl-Henrik Jörset. Ja hän lähettää ankkuriosuudelle Björn Wallstadin, eli Norjan maajoukkueen miehiä. Ja kohta varmasti saamme myöskin Rajamäen Kai Roinen haastatteluun, kun tässä sitten kakkosjoukkue on tulossa, eli UK3-Horden vaihtoon. Aikaa on kuitenkin kulunut 3,5 minuuttia hetken kuluttua siitä, kun Rajamäki vaihtoi viimeiselle osuudelle. Viimeiset 10 metriä ja sitten ruotsalainen suunnistaja on tässä vaihtopaikalla, eli paikalla, jossa hänelle otettiin aika. Ja sitten tässä viimeisellä rastilla on numero 4, eli NTHI Carl-Henrik Jörsen. Kai Roine käytti tähän runsaan 10 kilometrin osuuteen aikaa 1:05.39, niin Suuls on 1:08.35. Ja norjalaisella on vauhtia hieman samanlaista kuin Kai Roineella tässä loppuviitoituksella. Vielä voimia riittää. Norjalaisethan ovat tottuneet hyvin pienipiirteisiin vaativiin suunnistusmaastoihin. Tämä sopii heille varmaan erinomaisesti. Vaikka heillä on isoja rinteitä, niin siellä on sitten pienen pieniä rastipisteitä ja hyvin tarkkaa suunnistusta. Todella paljon. Ja sitten tiumilla voittajalla on vielä 100 metriä tätä loppusuoraa ennen ajanottoa ja ennen kuin sitten ankkuriosuus, ankkurimies pääsee matkaan. Ja eroa kärkeen lähes 5 minuuttia. Kairoinen Rajamäen taktiikka näyttää pitävän. Joo, kyllä. Meillä on mennyt tosi hyvin. Ihan niin kuin pitikin. Tankkurille ankkuri joko ihan kärjen tuntumassa tai sitten paras tapauksessa kävi näin, että pääsi hyvän etumatkan Turun. Siinä on kyllä helppo sitten suunnistaa. Oletko täysin tyytyväinen omaan suorituksesi? Kyllä, tämä oli ihan, täytyy sanoa, että olen ihan 100% tyytyväinen. Ja miten uskot rekan pärjäävän tuolla ankkuriosuudella? No totta kai mä toivon, että tulee ensimmäisenä sieltä, mutta ei sitä ikinä tiedä, suunnista on semmoinen laji, että se saattaa tapahtua ihan yllättäviä, mutta kyllä mä luulen, että reka se hoitaa tänään. Teidän päälle kasattiin noita ennakkosuosikin paineita jo ennen kilpailua. Haettaisivatko ne keskittymistä? Ei haitannut, on meillä tässä aikaisempina vuosinakin ollut samalla lailla paineita, tai yritetty kasata. Mutta aika hyvin kyllä koko joukkue niin pystyy niin suhteuttamaan omat kykynsä
sitten vain odottelemaan, kuinka reka tuolla klaaraa. Näin on. Kiitoksia. Kiitos. Viimeisessä vaihdossa kärkijoukkue oli siis Rajamäen Rykmentti, ruotsalaisseura UK Kolmoorden 3.34 kärjestä jäljessä. Angelniemen ankkuri Juri Jemaldinov vei viestiä, on viidentenä. Ja sitten sinne on tullut muitakin suomalaisjoukkueita, 10 joukkoon. Helsingin suunnistajien Matti Karvonen juoksi erinomaisesti. Oli tämän osuuden ainakin näistä kärkijoukkueista kolmanneksi nopein. Tampereen Pyrintö 11, Kalevan Rasti 12. Turun suunnistajien Petri Forsman juoksi hänkin mainiosti. Oli toiseksi nopein ja vain 19 sekuntia Kai Roinetta huonompana. Ja nyt sitten yön jälkeen tuonne kärkitiloille on tullut myöskin Suomen lippuja. Näyttää siltä, että suomalaiset viihtyvät paremmin valoisessa. Ruotsalaisethan perinteisesti ovat kovia yöosuuksilla. Sitten siirrymme ankkuriosuuden ratkaisuvaiheisiin viimeisille 4 kilometrille. Ja tässä kartalta kerrottuna tuo reitti. Mitä Liisa Veijalainen sanoo tästä ankkuriosuuden lopusta, kun tuonne rastille tulee jo UK Kolmoorden ja viestiä vie päälle? Viimeiset rastit tässä tämän pellon jälkeen ovat erittäin pienipiirteisissä kohteissa, eli siellä vaaditaan vielä tämän tiukan mäen jälkeen tarkkaa suunnistusta. Ratkaisuja voi sielläkin syntyä, riippuen nyt siitä, että mikä tässä on ero. Mutta tämä tuosta, kun läksimme tuosta tieltä, eli tuon pellon yli, niin tässä on yhtä putkea. Kaikilla on sama loppureitti. Kaikilla samat rastit, kyllä. Siellä näkyy tuolla pellolla ja tällä rastivälillä myöskin edellisen osuuden viestinviejä, joten hekin voivat hieman sotkea tuota taivallusta. Kyllähän usein melkein vauhdista erottaa, mitkä miehet ovat viimeisellä osuudella. Ja nyt varsinkin erottaa, että ankkuriosuuden viestinviejillä on keltainen numero. Seuraavina sinne odottelemme sitten NTHI:tä. Siinä tulee Björn Wahlstad ja heti perässä Rajamäen Rykmentin Reijo Mattinen. Ovat jäljessä vajaan minuutin johtavaa Pär E. Vielä voi tapahtua mitä tahansa näiden kolmen miehen kesken. Nämä samat miehet muuten taistelivat PM-viestissä tässä viikko takaperin ja Ruotsin, Norjan, Suomen joukkueissa ja sijoittuvat kaikki mitalille. Eli ruotsalaiset voittivat, norjalaiset ottivat hopeaa ja Suomi otti pronssia. Eli Pär Ek oli siellä kultajoukkueessa mukana. Ja tässä näimme, kuinka Mattinen lähti tuonne oikealle. En tiedä, menikö hän nyt juottoasemalle. Siellä on tällainen juottorasti. Sen sijaan tässä norjalainen lähti aivan suoraan tuosta pellon yli. Saattaa olla, että hän käytti sitä uraa, jota menivät edellisen osuuden juoksijat. Tämä viimeisen osuuden rasti on siinä hieman enemmän oikealla. Joo. Eli tämä on hieman kauempana pellon reunasta siellä metsän puolella tämä viimeisen osuuden seuraava rasti. Ja eroa tuolla oli 56 sekuntia UK Kolmoordenin ja NTHIn välillä. Ja Rajamäki oli sitten norjalaisten jäljessä 2 sekuntia. Kun tässä Pääreek on sitten kiipeämässä tuonne seuraavalle rastille 10.5 kilometrin kohdalle. Ja tämä rasti on pienessä notkossa, josta sitten on vielä yksi rasti jäljellä ennen kuin miehet ilmestyvät tähän pellon reunaan syöttölavalle. Ja sieltä tulee Pääreek ja leimaa. Näin kilpailukorttinsa tuossa kartan reunassa. Edellisen osuuden viestinviejiä siinä, kuudennen osuuden viestinviejiä. Eikä ollutkaan heidän rastinsa edes juoksivat läpi. Tiumle-viestissä kokeiltiin tällaista elektronista leimausmenetelmää. Mitä mieltä sinä olet siitä? No mä en ole sitä koskaan käyttänyt, mutta se on vähän epäluotettava siinä suhteessa, että siinä oli tämmöistä tulkinnanvaraa. Viimeisellä rastilla kaikki joukkueet esimerkiksi eivät painaneet sitä kiinni tähän. Se pitäisi periaatteessa painaa, jotta siihen tulisi varmistusreikä. Samantyyppinen, mutta yksi piikki ainoastaan kuin näissä perinteisissä leimasimissa. Eli jotkut kuljetti sen vaan siitä sen vastakappaleen yli ja näin säästivät aikaa. Ja siinä hieman edellä oli nyt Mattinen. Mutta leimaus kesti vähän kauemmin. Mutta tuossa sähköisessä leimauksessa. Siinä se on vähän niin kuin kaupan kassalla vai? Kyllä. Sitten kun se käy sujuvasti, kun sitä on jonkun aikaa
se on todella nopea. Eli painetaan siihen kiinni ja vauhdilla jatketaan. Ja siinähän on kehitteillä menetelmä, jonka mukaan kun kilpailija tulee tuonne rastille, niin maalipaikalla automaattisesti tietokone rekisteröisi hänen käyntiaikansa ja se voitaisiin näyttää suoraan suurella tulostaululla. Sehän helpottaa sekä katselijoiden että varsinkin lehdistön työtä ja katselijoiden seuraamismahdollisuuksia. Ja nämä kuvat tulivat siis 10,5 kilometrin kohdalta tällä ankkuriosuudella. Pituutta sillä on 14 kilometriä, 25 rastia ja kokonaisnousua on kaikkiaan 600 metriä. Ja sitten menemme tänne maalipaikalle, palaamme hetkeksi. Minkälaiset ovat pääratamestari Rainer Carsonin kommentit, kun kilpailusta on jäljellä noin 3,5 kilometriä? Rainer Carson, ilmeisesti mitään ongelmia ei tässä yön aikana ole ilmennyt. No ei sen suurempia. Tuolla ovat nyt Jukolan viestin ratkaisuvaiheet käsillä. Onko siinä vielä pahoja pisteitä, pahoja nousuja jäljellä? On muutama oikein tarkka rastipiste ja siellä saattaa tapahtua mitä tahansa. Ja sitten on vielä hyvä mäki tässä lopussa ja muutama mäki tuolla takaosassa vielä. Nehän tekee pitkän lenkin ja nämä kaikki juoksevat nyt putkeat siitä, mistä ne on. Ja se on taistelua mies miestä vastaan. Ilmeisesti myös väsymys alkaa olla jo melkoinen ja pahoja pisteitä, kovia nousuja, sekin saattaa aiheuttaa ongelmia. Kyllä, varmaan. Ja nyt se, joka pystyy pitämään päänsä kylmänä, niin voittaa. Katsotaan. Ja tässä on sitten seuraava rasti, eli 19 rasti tällä ankkuriosuudella tuolla tienylityksessä. Eli 16 rastilla siellä neljäntenä kävi UK-tyy. Noin 4 minuuttia Rajamäen rykmentistä jäljessä. Ja kyllä mä uskoisin, että tämä on nyt 3 joukkueen taistelua. Ei sieltä Håkan Eriksson enää pysty nousemaan tuohon voittotaisteluun, vaikka kova mies hän on. Kyllä, todella vaikea tehtävä on saada kiinni. Ja tässä on sitten tulossa UK-tyy ja Håkan Eriksson, joka hetki sitten leimasi tuolla tien ylityksellä tuossa rastilla numero 16 ja hänellä on sitten vielä matkaa nousta tänne mäkeen. Ja siellä tulee sitten kärki. Ja siinä menee kisaa johtava Kolmoori. Ja pääree. Ja vauhtia riittää tällä ruotsalaisella. Lukee karttaa tarkasti ennen kuin nousee kohti tuonne seuraavaa rastia 11,4 kilometrin kohdalle. Ja hetken kuluttaa sinne pitäisi ilmestyä myöskin Rajamäen ja NTHIin. Ja siitä tuon pienen sillan yli ja sinne on muodostunut melkoiset polut tuonne maastoon. Kyllä, mutta rinteessä menee useita polkuja, koska rastia on vähän eri suunnissa. Siinä NTHI, missä on Mattinen. Ei näy vielä rastilla. Tässä on neljännen osuuden viestinviejiä. Mitä luulet, kuinka kauan kestää, kuinka monta vuotta ennen kuin nuo polut ovat tuolta parantuneet? Siitähän on Ruotsin rastiviikon jälkeen tehty tutkimuksia ja yllättävän nopeasti ne sieltä, varsinkin sellaisessa paikassa, missä on rehevää kasvillisuutta, niin todettiin, että seuraavana vuonna tuskin lainkaan enää oli näkyvissä. Jossain kallioalueella, josta jäkäläpulu on kulunut, niin siellä se kestää. Ei näy vieläkään Reijo Mattista. Enkä huomannut häntä täällä pellon reunassakaan. Onkohan Reka yrittänyt omaa ratkaisua? En todellakaan ole häntä myöskään nähnyt. Ja nämä muut suunnistajat, jotka siellä ovat, ne ovat edelleen neljännen osuuden kilpailijoita. Tässä hetki sitten vielä tuli joitakin kolmannen osuuden kilpailijoita, jotka ovat melko paljon sitten jäljessä. Nämä viimeiset kilpailijathan lähtevät sitten täällä aamun tunteina yhteislähdölle. Lähtevät he sitten neljännelle, viidennelle, kuudennelle tai ankkuriosuudelle. Hei, kutosella on täällä. Ja sitten tuonne mäelle 11,4 kilometrin kohdalle. Siellä leimaa UK Kolmoorden ja
käyntiin ja sitten odottelemme, milloin tulee Björn Wahlstad. Ja saman tien katselemme tuonne metsän reunaan. Näkyisikö Reijo Mattista? Tuolla 19 rastilla. Mattinen on nyt tehnyt todella ison virheen. Ja siinä leimasi 28 sekuntia oli NTHI perässä johtavaa UK3. Huhhuh. Tiukaksi kävikö menee. Reka Mattiselle nyt kolmannen kerran, että voitto lipsahti. Niin kuin pitkäksi. Kävi Vehkalahdella aikanaan ja niin kuin kävi viime vuonna viimeisellä rastivälillä. Pysyy edelleen tuolla 19 rastilla 11,1 kilometrin kohdalla. Ja sieltä tulee Mattinen. Ja on tullut 3-4 minuutin pumppi. Mitenkä Liisa sinun karttasi näyttää? Missä tuossa? Tässä on 18 rasti kivirasti tuossa rinteessä välissä. Eli periaatteessa tuo on tuollaisella 700 metrin matkalla tapahtunut tuo virhe. Kyllä. Usean minuutin virhe. Eli hän on 18 rastia joutunut etsimään todella pitkään. Joka tapauksessa Rajamäki on tällä hetkellä tässä kilpailussa kolmantena. Ja pikkuhiljaa sitten odottelemme tuolle samalle äskeiselle rastille myöskin seuraavaa joukkuetta. Eli Håkan Eriksson ja UK Tyyr Wahlstad. Ja katsotaan, miten Mattinen selvittää tuon rastin numero 20, joka on tuolla mäen päällä pienessä soudussa. Hänellä on sellainen 40 metrin mäki siinä vielä kiivettävänä. Rajamäen ja OK Tyyrin väliä oli edellisellä väliaikarastilla runsaat 4 minuuttia. Eli aika pian pitäisi ruotsalaisen ilmestyä rastille. Ja tässä odotetaan sitten rastille numero 20, eli tuonne 11,4 kilometrin kohdalle Reijo Mattista. Varsin sakeassa paikassa on tuo rastipisteellä. Sillä saattaa päästä hyvin lähellä ohi. Siellä on suhteellisen peitteisiä alueita, mutta juoksu pohjaltaan maasto on hyvä. Mutta viestisuunnistuksessa nuo rastipisteet eivät ole yhtä vaikeita tai yhtä pienissä maastopohjissa kuin henkilökohtaisessa kilpailussa. Tulee. Ja tässä sitten Reka Mattinen. Jäljellä vielä 4 rastia ja sitten on päätöksessä nämä kilpailut. 47. Jukola-viesti, jota on viety täällä Sipoon vaativissa korpimaastoissa. Erittäin vaihteleva kilpailu, jossa tilanteet ovat vaihdelleet. Erot ovat kuitenkin muodostuneet yllättävän suuriksi. Vai kuinka, Liisa? Kyllä, ja nimenomaan tämä maaston raskaus ja suunnistuksellinen vaativuus ovat tehneet sen. Mutta Jukolan viesti, vaikka tämä on suurten massojen kilpailu, tämä on ennen kaikkea huippujen kilpailu. Kyllä, tämä on se kilpailu, josta kaikkein eniten Suomessa julkisuudessakin ihmiset siitä kirjoitetaan eniten, ja se on sellainen salaperäinen, mystinen kilpailu samalla, kun se on huippu-urheilua. Jukolan viestin ratkaisuhetket ovat käsillä, kun kello on 07.17. Ratamestarin arvioajasta ollaan tällä hetkellä noin 17 minuuttia, 16-17 minuuttia jäljessä. Ja ensimmäisiä kilpailijoita odotetaan hetken kuluttua tuonne viimeiselle rastille, josta matkaa tänne maaliin on hieman yli 300 metriä. Tuo tuttu hevosenkenkä ja sitten tämä loppusuora. Siellä kivi ja kiven vieressä rastipukki ja sinne sitten odotetaan ensimmäisiä joukkueita. Tuleeko sinne ensimmäisenä UK Kolmorden Pär Ek? Tuleeko sinne NTHI Björn Wahlstad vai tulisiko sinne Rajamäki ja Reijo Mattinen? Nämä kilpailijat ovat
edelleen neljännen, viidennen ja kuudennen osuuden kilpailijoita. Ja siellä kuvassa on Jukolan uusi valvoja Pekka Nikulainen vasemmassa reunassa. Aikaisempien vuosien huippusuunnistajia ja tätä nykyään myöskin kirjailija. Kyllä, Australian MM-kisoissa juoksi hienosti viidenneksi. Ja monia hienoja viestisuorituksia Angelniemen ankkurin joukkueessa muun muassa Jukolassa. Ja tutkinut muiden muissa sellaista asiaa kuin suunnistusajattelu. Kyllä, erittäin olennainen tekijä suunnistuksessa. Ja rasituksen vaikutusta suunnistusajatteluun. Hämärtyykö tuolla ajatus, kun sitten mennään oikein ylikierroksilla ja yliväsyneenä? Kyllä, ihan varmasti hämärtyy. Kun maitohappa on elimistössä, niin sitä menee tietysti myöskin aivoihin ja siinä on aika kohtalokkaat seuraukset. Ja yleisö täällä elää, sitä on tuollaiset 25-30 tuhatta. Ei aivan yhtä paljon kuin eilen illalla, kun kilpailu käynnistyi kello 22.25. Ehkä sänky houkuttelee tässä vaiheessa sunnuntai-aamua joitakin ihmisiä. Ja tälle 75 kilometrin 7 osuuden taipaleelle lähti matkaan kaikkiaan 1130 joukkuetta 14 eri maasta. Joukkueet ovat hyvin monentasoisia. Tässä on ollut mielenkiintoista seurata heidän maaliin vaihtoon saapumistaan. On monenikäisiä, monennäköisiä ja monenlaisin ilmein maaliin taivaltavia. Ja kello oli tuossa 02.30, kun viimeiset ensimmäisen osuuden viestinviejät tulivat kyllä uskollisesti tänne vaihtoon saakka. Aikaa meni 4 tuntia. Puurtajia löytyy joukoista. Ja minuutit kuluvat. Onko tuolla viimeisellä 1,5 kilometrillä tapahtunut jotain ihmeitä? Onko siellä saattanut tapahtua niin kuin Annika Viilolle Velnojen viestissä, että yksi rasti jäikin käymättä? No ei sekään tietenkään mahdotonta ole. Ja tässä on monta pienipiirteisessä maastokohteessa olevaa rastia, joita saattaa hyvinkin joutua hakemaan silloin, kun toinen on puhaltamassa niskaan ja vauhti on kova. Eli täysin pois laskuista ei ole sekään, että reka vielä olisi lopputaistoissa mukana. Ja kun joukkueet kävivät täällä maalialueella noin 1,5 kilometriä aikaisemmin, siellä neljäntenä oli UPO Tyyr, viidentenä Angelniemi Jarmo Reiman, kuudentena Oulun Tarmon Timo Karppinen ja myöskin Turun suunnistajat on noussut hienosti viestiä vie Janne Salmi seitsemäntenä. Sundsvalls UK Ikallisten nouseva voima ja UK Ruuslaaken ovat siinä sitten seuraavina. Aikaero Oulun Tarmolla ja Turun suunnistajilla oli ja, kuitenkin... sieltä taitaa tulla. Niin, aikaero. Oli noin 11 minuuttia. Mutta tässä tulee sitten... tuleeko voittaja? Niin kuin NTHI, niin kuin tämän vuoden Tiumilassa. Mitä on tapahtunut siellä UK Kolmorenin Pär Eekille? Tuota minuutteja meni aika paljon tuossa siitä lasketusta, mitä ja mekin laskimme. Hän tulee, mutta hieman liian myöhään. Jaa, 20 sekuntia, 25 sekuntia, katkeria sekunteja. Kyllä. Tässä näkyy, miten tilanteet suunnistuksessa voi vaihtua. Ja siellä ei kovin suurta virhettä tarvitse tehdä, kun menee tuollainen minuutti hukkaan. Ja tässä sitten Björnar Wahlstad, norjalainen edustussuunnistaja, jälleen ankkurina ja tuomassa norjalaisille, Norjan teknilliselle korkeakoululle Trondheimista tämänvuotista Jukola-viestin voittoa. Norjalaiset ovat ennenkin menestyneet erittäin hyvin täällä Jukolassa. Ja siihen kerääntyy sitten koko joukko. Nämä toiset kilpailijat ovat kuitenkin viidettä osuutta vielä. Ja viidessä puvussa siellä tulee NTHI kohti maalia. Se on voittanut aikaisemminkin. Se voitti 89 Joutsenossa ja vuotta myöhemmin Juvalla. Ja nyt jälleen NTHI Jukola-viesti voittoon. Ja joukkueessa juoksi suomalaisvoimin viesti alkoi, Lasse Virtanen aloitti, Björnar Lynum juoksi toisen osuuden, Christian Mogensen kolmannen, neljännellä osuudella Harald Pakke, Tuure Sandvik on viidennellä, ja tässä tulee sitten toisena UK Kolmorden ja Pääreek ja varmasti hieman pettyneet. Hänellä oli hyvät mahdollisuudet voittaa ja
kuitenkin tässä on ollut pieniä vaikeuksia. Kyllä. Ja tämän vuoden viesti on osoitettu luonnonsuojelulle ja maailman luonnonsäätiölle. Taalet ja purkki. Siellä maailman luonnonsäätiön suomalainen pääsihteeri Meri Saarilahti. Ampurin oikealla puolella. 1995. From the stora huset i utkanten av byn flyttade Jukolas 7 bröder till Imskavaras ödemark mitt ute i naturen. Där röjade i skogsmark, byggde sitt hus, vedjebrände till åker, dikade frosty och kärre, jagade och fiskade, hoppade timmerstock och så till sovekörd till Vierpola går. Så växte de upp i de åren dannade av naturen att färdas i skogarna och att använda dem för landbruk. Till samtidiga av grannarna och oskadade män. Vi, jukoleorienterade, har hört vår traditionella budskap genom alla Finlands hagjobbar som naturen bjuder av. Norjalaisilla tävlingspojker. Under Europas natursynsår framför vi vår hälsning till Naturfonden och till Finlands naturskyddsförbund. Då vi denna sommarnatt löpt genom Tibbos mångsidigt användbara marker hälsar vi er påminnande att Borsus, Alexis, Tivis, 100-åriga sju bröder alltjämt håller streck. Lugn i fjärran blånande virrade runt om den skogiga vida världen och den sjunkande solen övergått från västerändan med sin gyllene rådnamn gamla förkåring gamla förkåriga grannarna på berget åt. Ja tämän viestin keskeinen sanoma oli, me Jukolan suunnistajat olemme vieneet perinteistä viestiämme Suomen kaikilla kolkilla luonnon meille tarjoamilla oivallisilla kilpakentillä. Näin Euroopan luonnonsuojeluvuotena tuomme väkevän tervehdyksemme maailman luonnonsäätiölle ja Suomen luonnonsuojeluliitolle. Juostoamme tänä kesäyönä läpi Sipoon monikäyttöisten metsien. Tervehdimme teitä muistaen Aleksis Kiven 100-vuotiaan seitsemänveljeksen edelleen paikkansa pitävistä sanoista. Tyynenä kaukaisuudessa sinertävänä kiertyi hänen ympärilleen metsäinen avara maailma ja laskeutuva aurinko lännen reunalta valeli kultaisella ruskollansa noita vanhoja takkukarvaisia kuusia vuoden harjanteella. Ja sitten on kolmas joukkue tulossa maa. Tässä tulee Reijo Mattinen. Mutta oliko siinä joku joukkue päässyt hänen edelleen? 107 tulee sieltä pronssisijalle ja on OK Tyyr, jonka viestiä vie Håkan Eriksson. Ruotsalainen maajoukkue suunnistaja hänkin ja joukkueen kotipaikka on Karlstad. Karlstadissa on ja sen ympäristössä on erityisesti monia suuria suunnistuskilpailuja. Siellä on hienot maastot. Ja sitten Eriksson siellä vilkuilee taakseen, missä tuleeko Mattinen. Ei kuitenkaan aivan uhkaa ruotsalaisten hopea tilaa. Ja sitten tulee Reijo Mattinen. Karlstadin joukkuessa juoksivat Henrik Roper, Håkan Gustafsson, Erik Korsgren, Sixten Westlund, Bengt Levin, Steven Hale, englantilainen huippusuunnistaja ja Håkan Eriksson tässä loppusuoralla. UK Tyyr Karlstad kolmantena. Ja hetken kuluttua sinne maalisuoran päähän ilmestyy myöskin Reijo Mattinen, Rajamäen rykmentin ankkuri. Ja Rajamäki juoksi yhtä poikkeusta lukuun ottamatta tänä vuonna samalla joukkueella kuin vuosi sitten. Uutena tulokkaana oli Marko Väisänen. Ja Rajamäen joukkuessa Marko Väisänen, Petri Harjamäki, Jouni Mähönen, Mikko Vehmas, Heikki Peltola, Kai Roine, Reijo Mattinen. Ja hyvään sarjaan tuli uusi hyvä sijoitus, mutta ei sitä, jota pojat lähtivät hakemaan, eli voittoa. Ainoa suomalaisvoittaja, millaiset ovat
hienolta tuntuu, kyllä täytyy sanoa. Aloitit NTH:n joukkueessa, miten oma osuutesi sujui? Ihan ongelmitta, että mä tulin vähän reilu 2 minuuttia kärjen perässä vaihtoon. Aivan niin kuin pitikin. Kerro, mikä on sinun historia, miten olet päätynyt norjalaisen joukkueeseen juoksumaan? No mä aloitin mun kotiseura Rastilukko Raumalta. Ja sitten mä juoksin 2 vuotta Turun suunnistajissa, jossa voitettiin tiiumilla viime vuonna. Ja sitten nyt siirryin opiskelemaan Trondheimiin ja sitten edustan NTH:ta nyt siellä. Ankkuriosuus oli vaihtelevaa, tapahtui sitä sun tätä. Missä vaiheessa tiesit, että voitto tulee teille? Ilmeisesti vasta aivan lopussa. No kyllä se oli ihan aivan lopussa. Luotit kuitenkin teidän ankkuriin? Joo, kyllä mä luotin se. Tosiaan tiiumillassa voitti tämä Seetil Björlund. Ja siellä on tulossa Turun suunnistajien värit, Janne Salmi, ja sitten siellä perässä tulee myöskin Oulun Tarmon Timo Karppinen. 2 suomalaista huippusuunnistajaa. Ja siinä taistellaan sitten sijoista 5 ja 6. Aivan. Molemmat ovat tehneet todella huippujuoksua. Kyllä, he ovat nostaneet todella paljon sijoitustaan. Jörnan Wallstad käytti aikaa ankkuriosuudella 1.31.06. Håkan Eriksson oli kuitenkin 4 sekuntia nopeampi. Pärek 1.32.57 ja Reijo Mattinen hävisi kärjelle 10 minuuttia 1.41.53. Mutta kuinka käy tässä taistelussa? Janne Salmi ja sitten Oulun Tarmon Timo Karppinen. Janne Salmi taitaa olla voimakkaampi. Janne venyttää askelta ja tuntuu, että Timo joutuu hiukan antamaan periksi. Jannehan on todella kova kirimies, muun muassa ylipitkillä tänä vuonna otti kirissä mestaruuden. Ja mahtavaa on Janne meno ja tämä lupaa hyvää syksyn Rasteille käydään Hannoverin lähellä Saksassa. Janne on valitellut, että juoksu on vielä jäykkää, mutta kyllä nyt ainakin näyttää aika iloisesti irtoavan, eli hänellä on vielä vetoharjoittelun vaihe edessään. Ja Turun suunnistajien joukkuessa tänään Jyrki Eskola, Jouni Hannula, Tommi Tölkkö, Jyrki Nieminen, Rasmus Ödum, tanskalaista väriä. Tässä turkulaisjoukkuessa Petri Forsman ja ankkurina Janne Salmi. Ja Oulun Tarmo sitten joukkueella. Heikki Krekelä, Matti Korpela, Seppo Mäkinen, Timo Torko, Jukka Tienhaara, Panu Hyvönen ja ankkurina nyt Timo Karppinen. Ja Turun suunnistajat hävisi 9 minuuttia voittajalla NTH:lle. Ja Oulun Tarmo hävisi Turun suunnistajille 5 sekuntia. Ja sitten siellä tuli myöskin joukkue numero 5, Sundsvall UK ja Lars Holmqvist. Ja Sundsvall oli tässä kilpailussa 7. Janne Salmen ja Timo Karppisen ajat olivat tähän mennessä parhaat, eli Timo Karppisen 1.28.14 ja Janne Salmen 1.28.43. Ja Lars Holmqvist hienosti 1.29.16, kun Jörnan Wallstadin aika oli siis 1.31.06 ja Håkan Erikssonin 1.31.02. Ja sieltä sitten tulevat Angelniemen värit ja Reima, eikö niin? Kyllä. Ja Angelniemi tulee tässä kilpailussa 8. Angelniemen joukkueessa Petri Laaksonen, Tero Heikkilä, Ari Kattainen, Mika Ruuhiala, Jari Laitamäki, Juri Jemaldino ja Jarmo Reiman. Reimanhan on joskus päässyt taistelemaan tästä Jukolan voitosta ja ratkaissut sen. Ankkureillahan oli alkumatkasta vähän vaikeuksia, mutta hienosti pojat ovat loppua kohden nostaneet sijoitusta. Ja Angelniemi häviää runsaat 10 minuuttia voittajalle norjalaiselle teekkarijoukkueelle Trondheimista. Angelniemi on kilpailun 8. Reijo Mattinen, kerro noista kilpailun ratkaisuvaiheista. Mitä metsässä tapahtuu? En tiedä, miten tämä kilpailun voitto ratkaistiin, kun oli itse siitä pirun kaukana. Sen mä tiedän, miten itteni ratkaisin pois niistä kuvioista. Että ei lähtenyt alussa suunnistus sujumaan, tuli semmoista pientä ja niin kuin hermostuneisuus lisääntyi vaan. Mä tein 11 sitten oikein semmoisen kunnon kunnia, varmaan siinä vaiheessa tukun kärjestä. Sen jälkeen tietysti oli vielä pitemmän välin jälkeen saavutin NTH:n, lisäsin vauhtia ja se
2-2 mä hyppäsin lukeen niin kuin väärää väliä ja NTHin kaveri kävi takaisin leimassa ja mä kelasin ihan tänne melkein pellolle saakka, mutta sit mä rupesin katsoa, että kun on noin lyhyt väli, että mites hitossa mä oon juossut niin pitkään jo ja se on taas, että ei, että yksi rasti puuttuu välistä. En ole takaisin. Sitten mä olin henkisesti ihan. Tässä siis vielä kertaalleen tämän Jukolan viestin sankareiden juhlaa. Voitto Norjaan NTHI ja kaksi seuraavaakin sijaa läntisiin naapurimaihin, eli toisena Ruotsin UK Kolmorden ja kolmantena UK Tyr Ruotsista. Sitten suomalaisjoukkueet Rajamäen Rykmentti, Turun Suunnistajat, Oulun Tarmo ja kahdeksantena Angelniemen Ankkuri, ennen ikallisten nousevaa voimaa. Ja Angelniemen kohdalla korjattakoon, että Jarmo Reiman ei ole koskaan voittanut Jukolan viestiä. Tiihumilassa sen sijaan hän on juossut voittoon, vienyt, ollut voittaneessa joukkueessa mukana. Tämä tapahtui vuonna 1991. Ja siinä sitten sijoitukset 11. 20. Ja siellä sitten on komeasti myös suomalaisia värejä sijoista 15 sijaan 19. Näin siis on päättynyt 47. Jukolan viesti Sipoossa. Hieno kilpailu, vaikka voitto meni tuonne länteen. Ensi vuonna tapaamme Rautavaaran lentokentän tuntumassa Pohjois-Savossa. Vuonna 1997 on vuorossa Jyväskylä ja Laajavuoren takamaastot. Jukolan 50-vuotisjuhlia vietetään 1998. Siunti.